29.9.2020. Mä olen varautumassa Nuuksiossa. Mulle tänä aamuna puhuttiin jotain, johon mun piti hakea Johanneksen ensimmäisenä sitä kirjeestä sitten tuki. Ja tuolla kun mä olin sienessä, niin minähän unohdin sen. Mutta koska Johanneksen ensimmäinen kirje on niin hieno kirje, että se ei mitenkään mahdu niiden uskovien ymmärrykseen, jotka saarnaavat armosta ja rakkaudesta tuolla seurakunnissa. Niin mä nyt ajattelin lukea tästä kuitenkin tästä Johanneksen kirjeestä. Mulla on ikävä kyllä 95. Uusi testamentti ja psalmit ja sananlaskut mukana. Ja tää ei ole niin suoraa tekstiä kuin 3.8. Mutta ehkä tästä nyt kuitenkin saadaan jotain aikaiseksi. 95. on poistettu kokonaan sana parannus evankeliumeista ja Uudesta testamentista. Ei sentään Vanhasta testamentista ja Ilmestyskirjasta. No aloitetaan se tästä. Elämän sana. Mikä on alusta alkaen ollut, minkä olemme kuulleet, minkä omin silmin nähneet, mitä katselleet ja käsin koskettaneet, siitä me puhumme, elämän sanasta. Ja alussahan oli Jumalan luona sana, ja sana tuli lihaksi. Ja tässä Johannes siis opettaa siitä, että Jeesus on tämä, joka oli alussa Jumalan luona, ja sana tuli lihaksi, ja Jeesus toi tänne Jumalan sanan, ja eli vain sen mukaan, ja ei syntiä tehnyt, ja oli sanana pimeydessä ja valkeutena. Sana tuli lihaksi. Kun me vaellamme sanassa ja sanan mukaan, me silloin vaellamme Raamatun sanan mukaan. Ja siitä Johanneksen ensimmäinen kirje siis kertoo. Elämän sanasta. Elämä ilmestyi ja me olemme nähneet sen. Ja siitä me todistamme. Me ilmoitamme teille iankaikkisen elämän, joka oli isän luona ja ilmestyi meille. Siis heidän aikanaan. Sana tuli lihaksi. He näkivät sen sanan ja saivat koskettaa sitä. Saivat kuulla sitä itse sanalta, eli Jeesukselta. Elivät siis hyvin ylen ihmeellisiä aikoja. Ja me eletään kanssa. Me eletään lopun vuosia ja Jeesus on tulossa hakemaan omansa. Ja Jeesus sanoo eläessään, että kääntykää ja tehkää parannus. Kääntykää omilta teiltänne ja tehkää niistä parannus. Sanoo tämän omilleen, Jumalan kansalle, valitulle kansalle, jotka sanoivat uskovansa Jumalaan, eli häneen, Kristukseen. He odottivat sitä Kristusta, joka tulee ja sovittaa heidän syntinsä. Sama Kristus, johon me uskomme. Mutta koska ne ei tehneet parannusta, ne käänsivät Jumalalle selkänsä, koska eivät uskoneet, että Kristus tuli. Jeesus on hän, jota he odottavat. Jos he olisivat tehneet parannusta, he olisivat uskoneet. He olisivat kuunnelleet, mitä Jeesus sanoo, ja olisivat uskoneet, että, koska Raamatussa Jeesus sanoi, että hänen omansa tunnistavat hänen äänensä. Ne ihmiset, jotka elivät omassa tahdossaan ja lihan tahdossa, eivät tunnistaneet Jeesusta Jumalan pojaksi, koska he eivät halunneet totella hänen oppejaan. Jos he, jotka kääntyivät ja aloittivat parannuksen, he huomasivat, kuka on kyseessä. Ja he eivät ristiin naulinneet Jeesusta. Niin tärkeää on tehdä parannusta.
koska muuten me seisomme heidän joukoissaan, jotka Jeesuksen ristiin naulitsivat. Vain tekemällä parannusta me sanoudumme irti niistä töistä, jotka Jeesuksen ristiin naulitsivat. Minkä olemme nähneet ja kuulleet, sen me myös teille julistamme, jotta teilläkin olisi yhteys meihin. Meillä on yhteys Isään ja hänen poikaansa Jeesukseen Kristukseen. Tämän me kirjoitamme, jotta ilomme tulisi täydelliseksi. Tämä on se sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet ja jonka julistamme teille. Jumala on valo, hänessä ei ole pimeyden häivää. Jos sanomme elävämme hänen yhteydessään, mutta vaellamme pimeässä, me valehtelemme, emmekä seuraa totuutta. Tämä unohdetaan seurakunnissa kokonaan. Tämä ohitetaan kokonaan. Ei lueta näitä, koska tämä ei mahdu siihen, että on pelkkää rakkautta ja armoa. Ja me saamme elää pimeyden töitä tehden. Kun me teemme, elämme pimeyden töitä tehden, emmekä aiokkaan tehdä niistä parannusta, me elämme pimeydessä. Eli jos sanomme elävämme hänen yhteydessään, mutta vaellamme pimeässä, me valehtelemme, emmekä seuraa totuutta, ja totuus löytyy Raamatusta. Mutta jos me vaellamme valossa, niin kuin hän itse on valossa, meillä on yhteys toisiimme ja Jeesukseen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikista synneistä. Tässä puhutaan siis myös pyhäin yhteydestä, ja pyhäin yhteys on yksimielisyyttä Jumalan kanssa ja kaikkien pyhien. Meistä ei siis tule synnittömiä, mutta Jeesus tahtoo tehdä meistä pyhiä. Ja meistä tehdään pyhiä vain niin, että me tahdomme koko sydämestämme seurata Jeesusta ja rukoilemme häntä siihen apuun. Ja silloin me tahdomme kaikista synneistämme luopua. Ja kun me olemme yksimielisiä muiden pyhien kanssa, me haemme ohjeemme Raamatusta ja vain näin me olemme yhtä mieltä Jeesuksen kanssa. Ja Jeesus lupaa Raamatussa, että jos meille tulee jokin oppiriita, eli ne kaikki meidän pyhien väliset riidat pystytään ratkomaan Raamatulla, koska Jeesus auttaa niissä. Kaikkiin riitoihin on Jeesuksella oma mielipiteensä, ja se mielipide tulee löytyä Raamatusta. Kun Päivi on nytten siellä luterilaisen kirkon hampaissa. Mä en muista sen luterilaisen piispan nimeä, vai oliko se pelkkä pappi, joka sanoi Päiville, että tämä riita, tämä homokysymys oli kauhuissaan. Homokysymys tulee repimään meidän kirkkomme kahtia. Tämä piispa tai pappi syytti heitä, jotka turvaavat Raamatun sanaan, kirkon kahtia repimisestä. Kyllä kai tällainen kysymys repiikin kirkon kahtia, mutta tämä pappi tai piispa ei nähnyt sitä omaa malkaansa silmässään. Ne, jotka homouden seurakunnassa hyväksyvät, ovat itse tuoneet sen siihen seurakuntaan. Ei se siellä aikaisemmin ollut. Ja vasta sitten kirkko alkoi hajoamaan. Ei aikaisemmin. Nyt mennään jo niin pahasti Raamatun sanan ohi, että tällainen reppii väkisinkin seurakunnat rikki. Tämä on aina tärkeää sanoa näihin, kun puhutaan näistä homoista, ettei syytetä sitten kansanryhmää vastaan kiihottamisesta. Että maailman ihmiset saa tehdä mitä tahtovat, tämä on Raamatun linja, mutta siitä on seurauksensa. Mutta uskovat ei syntiä saa tehdä. Eli silloin me emme saa hyväksyä syntiä meidän keskuudessamme, vaan pahat ihmiset pitää ajaa seurakunnasta pois. Sitten mä jatkan. Ensimmäinen Johanneksen kirja 8. Jos väitämme, että me ole syntisiä, me petämme itsemme, eikä totuus ole meissä. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä.
No kenelle Jumala on uskollinen? Jumala on uskollinen omalle sanalleen, jolla hän on kaiken luonut ja myös ottaa kaiken pois. Kun uskova palvelija poistuu hänen sanastaan, hän on poistunut pois johdatuksesta ja Jumala ottaa häneltä sanansa tuen itselleen. Koska palvelija on uskoton, tottelematon ja jos ei tehdä tästä uskottomuudesta ja tottelemattomuudesta parannusta, siitä on tullut kapinallinen. Ja jos ei tehdä kapinallisuudesta parannusta, kapinoidaan loppuun asti, koska sana ei enää turvaa vaellusta. Sitä vaellusta ei ole rakennettu Kristus kalliolle, koska ollaan poistuttu Jumalan sanasta. Omille teille. Jos väitämme, että me ole syntiä tehneet, teemme hänestä valehtelijan, eikä hänen sanansa ole meissä. Eli aina kun me lankeamme, meidän pitää tunnustaa se Jeesukselle. Pyytää sitä anteeksi, joka ikinen kerta. Ei vaan ehtoollisella. Me ei saada siinä mitään paljousalennusta, vaan meidän pitää tunnustaa Jeesukselle se, että hei Jeesus, nyt mä tajuan, mä tein äsken syntiä. Ja mä pyydän siitä anteeksi sulta. Ja mä pyydän, että sä siunaisit mua ja auttaisit, että mä pystyisin sinun tahdossasi vaeltamaan. Että en enää lankeisi tähän samaan syntiin, enkä mihinkään muuhunkaan syntiin. Me kaikki tullaan kaatuilemaan meidän vaelluksessa syntiin. Mutta niitä pitää pyytää anteeksi. Kaikki synnit ei ole sellaisia, että me osataan edes katua niitä. Mutta meidän tulee katua sitä, että me ollaan rikottu hänen tahtoaan, jota me kaikkein eniten rakastamme. Eli Kristuksen tahtoa. Ja Jeesus näkee, jos me koko sydämestämme haluamme häntä seurata, että tämä katumus on aitoa. Vaikkei me itse sitä katuiskaan sillä lailla, että me tuntisimme sen katumuksen. Mutta kun me katsomme Kristusta kasvoihin, etsimme hänen valtakuntaa ja hänen kasvojaan, niin me tiedämme, että mä oon tehnyt Jeesus sun silmissäsi nyt väärin ja mä pyydän sitä anteeksi. Vaikkei itse tunnekaan katumusta. Ja Jeesus antaa, koska sinä tahdot seurata häntä. Ja tämä on kaikille, kaikki synnit pitää tehdä näin. Kun Raamattu osoittaa synnit synniksi Jumalan sanalla, niin se on pyhästä sanasta, pyhän Jumalan suusta tullutta pyhää sanaa, jonka mukaan meidän tulee vaeltaa. Ja se pitää myös uskoa semmosena. Jos emme me usko Raamatun ilmoitukseen, me emme usko Jeesukseen, joka on sana Raamatun mukaan, joka tuli lihaksi. Rakkaat lapset, kirjoitan tämän teille, jotta ette tekisi syntiä. Jos joku kuitenkin syntiä tekee, meillä on isän luona puolustaja, joka on vanhurskas, Jeesus Kristus. Hän on meidän syntiemme sovittaja, eikä vain meidän, vaan koko maailman. Eli jos joku kuitenkin syntiä tekee, niin meillä on isän luona puolustaja. Hän kuoli meidän syntien puolesta. Siksi me saamme armon, koska me tahdomme vaeltaa hänen opeissaan. Raamatussa sanotaan, että jos se, joka ei halua, kellä ei ole tätä oppia, ja se on koko Raamatun ilmoitus, niin hänellä ei ole isää eikä poikaa. Eli me emme saa poiketa yhdestäkään opista ja sanoa, että kyllä mä tätä saan tehdä, vaikka Jeesus sen Raamatussa kieltääkin. Koska sitten me aletaan ilmestyskirja mukaan saastumaan. Saastaiset saastuvat ja pyhät pyhittyvät. Pyhät voi pyhittyä vain niin, että ne haluavat kaikista synneistään eroon ja myöntää joka kerta, kun ne huomaa tekevänsä syntiä. Jopa ajatustasolla, jopa tunnetasolla. Ajatukset ja tunteet saattaa meidät tekemään syntiä. Niistä tulee tekoja ja puhetta. Hän on meidän syntiemme sovittaja. Sillä me tiedämme tuntevamme hänet, että siitä me tiedämme tuntemamme hänet, että pidämme hänet käskynsä. Me pidämme ne. Me siis luotamme siihen, että Jeesus auttaa, kun me vaellamme hänen käskyjensä mukaan. Ja koska me emme siihen pysty, meidän tulee rukoilla siihen Kristukselta apua. Ja silloin parannus ei ole meidän omaa tekoa, vaan pyhän hengen työtä.
joka sanoo tuntevansa hänet, mutta ei pidä hänen käskyjään, on valehtelija, eikä totuus ole hänessä. Mutta joka noudattaa hänen sanansa, hänessä Jumalan rakkaus on todella saavuttanut päämääränsä. Tästä me tiedämme olevamme hänen yhteydessään. Se, joka sanoo pysyvänsä hänessä, tulee myös elää samalla tavalla kuin hän eli. Ja siihen hän ei kukaan ihminen pysty. Raamatun mukaan Jeesus on ainoa, joka siihen pystyy. No kuinka me sitten pystymme siihen, jos tämän mukaan niin pitää tehdä? Me pystymme siihen vain Jeesuksen avulla. Ja koska me emme pysty siihen edes Jeesuksenkaan avulla, koska me lankeilemme silti koko ajan, vaikka me rukoilemme, niin tähän täytyy olla jokin selitys. Ja se on se, että me tahdomme. Tahto ei ole teko, vaan se on sydämen tila. Tahdomme koko sydämestämme vaeltaa hänen opeissaan. Ja koska me tahdomme niin, me myönnämme, jos olemme niistä poikenneet, ja pyydämme niitä anteeksi. Ja Jeesus varustaa meillä niillä pyhän hengen varustuksilla, jotka parannukseen tarvitaan. Ja hän tekee sen meidän kauttamme sen yhteistyössä meidän kanssamme parannuksen. Antaa rohkeuden, voiman, luottamuksen ja uskon, että tämä kuitenkin loppujen lopuksi kääntyy minun ja muidenkin parhaaksi, jotka Kristuksessa vaeltavat. Meni se nyt syteen tai saveen, niin mitä sitten? Mä en välitä siitä, mitä ihmiset ajattelee, vaan mä välitän siitä, mitä Kristus ajattelee. Meni miten meni, niin lopussa kiitos seisoo. Rakkaat ystävät, käsky, jonka teille kirjoitan, ei ole uusi. Se on se vanha käsky, joka teillä on ollut alusta alkaen, se sana, jonka te olette kuulleet. Ja kuitenkin käsky, jonka teille kirjoitan, on uusi. Nyt se on toteutunut hänessä ja teissä, sillä pimeys hälvenee ja tosivalo loistaa jo. Joka väittää olevansa valossa, mutta vihaa veljeään, on pimeydessä. Tässä siis puhutaan rakkauden kaksoiskäskystä, jossa Jeesus sanoi, että hänen tulee olla ykkönen. Ja kun hän on ykkönen, on Raamattu ykkönen. Jeesus sanoo siellä Raamatussa tahtonsa. Ja kun me rukoillaan, että Jeesus puhu minulle, ja jos me vaellamme omassa tahdossamme, niin Jeesus antaa meille Raamatun käteen ja sanoo, että tutki sieltä, mitä sun pitäisi tehdä. Missä mennään metsään? Kun sä et kuuntele mun puhettani, jota mä puhun sun ajatuksiisi, vaan sanot koko ajan mulle vastaan, että joo, mutta kun sähän kuolit jo mun syntien puolesta. Kyllähän mä tätä syntiä saan tehdä, ja tätä, ja tätä, ja tätä. Ja noitten synnit mä saan hyväksyä, mikä mä oon niitä nuhtelemaan, eihän minä voi niitä tuomita. Mutta ethän sä tuomitse ihmisiä synneistä, se on raamatullinen totuus, ihminen ei niin voi tehdä, vaan Jumala tuomitsee, ja kun sinä nuhtelet ihmisiä heidän synneistään, sun uskovia sisaruksia ja veljiäsi, niin sinä varoitat heitä Jumalan tuomiosta ja ohjaat heidät takaisin Raamatun ilmoitukseen, eli se on raamatullista rakkautta. Ja rakkauden kaksoiskäskyssä, koska Jeesuksen pitää olla ensimmäinen, niin me emme saa rakastaa veljiä ja sisaruksiamme synnillä. Emmekä antaa heidän rakastaa meitä synnillä. Jeesus on rakentanut jokaiselle omalleen määrätyt rajat, joita ei saa kukaan ylittää. Et sinä et saa poistua Raamatun ilmoituksesta, eikä kukaan saa tulla niiden rajojen sisäpuolelle sun ulkopuolelta, eli Raamatun ilmoituksen. Ilmoitusta rikkoen sinua kohtaan, vaan silloin sun pitää sanoa, että ette te noin saa tehdä. Jumala kieltää sen sanassaan. Mä en voi hyväksyä ja suvaita tuota. Mä en voi olla niin suvaitsevainen teitä kohtaan, että te voisitte tehdä mulle näin. Te ette saa synnillä mua rakasta, ettekä te saa houkutella mua syntiin. Koska minä seuraan Kristusta, en teidän tahtoa tai omaa tahtoani. Anteeksi Jeesus mun ylpeyteni, sinun nimesi Jeesus. Aamen. Joka rakastaa veljeään, pysyy valossa, eikä hänellä ole mitään, mikä veisi lankeemukseen. Mutta se, joka vihaa, nyt puhutaan siis syntiin lankeemuksesta, mutta se, joka vihaa veljeään, on pimeydessä. Hän valtaa pimeässä, eikä tiedä, minne on menossa, sillä pimeys on sokaissut hänen silmänsä. Minkälaisesta, koska tässä ei nyt kuitenkaan puhuta, inhimillisestä vihasta. Vaan tässä puhutaan, tämä on hengellinen ilmoitus,
Ja silloin kun me rakastamme läheisiämme, me rakastamme heitä Raamatun ilmoituksella, jotta me voisimme täyttää Jumalan tahdon ja Jumala olisi ykkönen. Silloin me täytämme rakkauden kaksoiskäsky, kun me pyydämme ihmisiltä anteeksi, että kun me olemme heitä vastaan syntiä tehneen ja pyydämme myös Jeesukselta anteeksi niitä samoja tekoja. Me vaellamme rakkauden kaksoiskäskyssä. Emmekä anna kenenkään kohdella meitä syntisesti, vaan sanoudumme irti niistä ihmisistä, jotka tahtoo niin tehdä, eivätkä lopeta, vaikka me kiellämme. Silloin ne ihmiset ei rakasta sinua ja anna sinun vaeltaa sinun uskosi mukaan, jos ne sinne tulee, että kyllä sun nyt täytyy tehdä, koska me tahdotaan sun näin tekevä. Ja se on syntiä. Se ei ole rakkautta, vaan se on vihaa. Silloin Raamattu on tullut teidän välinne ja on tullut kaksiteräinen miekka. Ja Jumalan sana on tullut teidän välinne ja se erottaa teidät. Se ilmoitus, jota ne ihmiset tottelee, on täysin eri, mitä sinä tottelet. Ja silloin sinä sanot, että tässä on tällainen kirja, joka erottaa teidän vaelluksen ja minun vaelluksen. Minä kirjoitin teille lapseni, synnit on annettu teille anteeksi, hänen nimensä tähden. Minä kirjoitan teille, isät, te olette oppineet tuntemaan hänet, joka on ollut alusta asti. Minä kirjoitan teille, nuoret, te olette voittaneet pahan. Lapseni, minä kirjoitan teille, te olette oppineet tuntemaan isän. Isät, minä kirjoitan teille, te olette oppineet tuntemaan hänet, joka on ollut alusta asti. Nuoret, minä kirjoitan teille, te olette voimakkaita, Jumalan sana pysyy teissä ja te olette voittaneet pahan. Miten me olemme oppineet tuntemaan hänet? Me eksymme, jos emme tunne kirjoituksia. Me luovumme, jos emme vaella niissä, jos emme tahdo niitä totella. Se on siis Raamatun sana. Sitä kautta me olemme oppineet tuntemaan hänet. Älkää rakastako maailmaa, älkää sitä, mikä maailmassa on. Jos joku rakastaa maailmaa, isän rakkaudella ei ole hänessä sijaa. Sillä mitä kaikkea maailmassa onkin, ruumiin halut, silmien pyyntö, mahtaileva elämä, se kaikki on maailmasta, ei isästä. Ja maailma himoinen katoaa, mutta se, joka tekee Jumalan tahdon, pysyy iäti. Jeesus sanoo Raamatussa, että eivät kaikki, jotka huutavat minulle Herra, Herra, kyse on siis niistä, jotka sanoo olevansa uskovia ja uskovansa Jeesukseen, peri taivasten valtakuntaa, vaan sen perivät he, jotka tekevät Jumalan tahdon. Eli silloin me teemme Jumalan tahdon, kun me tahdomme vaeltaa hänen tahdossaan ja rukoilemme siihen Jeesukselta apua. Jeesus myös sanoi, että miksi te ette tee niin kuin minä sanon? Miksi te sanotte minulle, Jeesus, Jeesus, minä rakastan sinua, mutta ette tee niin kuin minä sanon? Lapseni, viimeinen aika on käsillä. Te olette kuulleet, että on tulossa antikristus ja niin onkin nyt monta antikristusta ilmaantunut. Tästä me tiedämme, että viimeinen aika on käsillä. He ovat lähtöisin meidän joukostamme, mutta eivät olleet meidän joukkoamme, eli jälleen uskovia. Jos he olisivat kuuluneet meihin, he olisivat pysyneet keskuudessamme, mutta täytyihän käydä ilmi, etteivät kaikki kuulu meihin. Te taas olette pyhältä saaneet hengen voitelun ja kaikilla teillä on tieto, eli Raamattu. Ja meillä jokaisella pitäisi olla Raamattu. Ja koska me emme ole oppia, kenenkään oppia vailla, niin meidän tulee silloin vaeltaa Raamatun sanan mukaan. Tai muuten me vaellamme omissa opeissamme. En minä kirjoittakaa teille sen vuoksi, ette te tuntisi totuutta, vaan siksi, että te tunnette sen ja tiedätte, ettei mikään valhe ole lähtöisin totuudesta. Johannes siis kirjoittaa tässä ihmisille, varoittaa synnistä, eli uskoville, jotka vaeltavat tai ovat vaeltamatta Jumalan sanassa. Te tunnette totuuden. Te tiedätte, että te ette syntiä saa tehdä. En minä kirjoitakaan teille sen vuoksi, että te tuntisi totuutta. Vaan siksi, että te tunnette sen ja tiedätte, ettei mikään valhe ole lähtöisin totuudesta. Jos me siis sanomme, että kyllä me saadaan, tai sinä, joku seurakuntalainen sanoo,
pappi tai joku seurakunnassa opettaa, että kyllä te saatte, ei epäusko ole syntiä tai synnin tekeminen ei ole syntiä. Se on valhe. Raamattu puhuu tällaisia oppeja vastaan, jotka sanoo, ettei tarvitsisi parannusta tehdä. Se on valhe. Raamattu puhuu tällaista oppia vastaan. Kuka sitten on valehtelija, ellei se, joka kieltää Jeesuksen olevan Kristus? Sellainen ihminen on antikristus, niin isän kuin pojan kieltäjä. Kun me kiellämme edes yhden opin Raamatusta ja sanotaan, että se ei mene näin, vaikka Raamattu on toista mieltä, niin me kiellämme Kristuksen. Yksi oppi riittää. Siksi meidän tulee valtaa niissä kaikissa opeissa ja myöntää aina, että Kristus on joka ikinen kerta Raamatussa oikeassa. Jeesus lupaa näyttää Raamatussa hänen sanallaan, mikä oppi on oikea. Ja vain nöyrä myöntää sen. Oppikiistoja on, mutta nöyrät myöntävät sen ja silloin ne oppikiistat voidaan ratkoa Raamatun sanalla. Mutta oppikiistat, joita käydään ylpeitä vastaan, niin nepä ei ratkeakaan Raamatun sanalla, koska he haluavat vaeltaa omassa sanassaan, omassa opeissaan, omissa tahdoissa ja lihan tahdon mukaan. He tahtovat syntiä tehdä, kun taas nöyrät eivät tahdo. Kuka sitten on valehtelija? Niin toi mä luinkin. Joka kieltää pojan, hänellä ei ole isääkään, mutta joka tunnustaa pojan, hänellä on myös isä. Pysykö siis teissä se, minkä jo alusta asti olette kuulleet? Jos se, minkä olette alusta asti kuulleet, pysyy teissä, tekin pysytte pojassa ja isässä. Se on Raamattu. Ja tämän hän itse on meille luvannut, iänkaikkisen elämän. Tämän olen kirjoittanut teille niistä, jotka tahtovat johtaa teitä harhaan. Teissä kyllä pysyy se voitelu, jonka olette pyhältä saaneet, ettekä te tarvitse kenenkään opetusta. Me ei tarvita kenenkään opetusta, koska meillä on jo Raamattu. Ja jos me olemme nöyriä Raamattu edessä, niin Pyhä Henki pystyy opettamaan meitä. Mutta jos me olemme ylpeitä, me vaellamme omissa opeissamme. Tai ihmisten opeissa. Hänen henkensä opettaa teitä kaikessa ja on tosi, hänessä ei ole petosta. Niin kuin hän on teitä opettanut, niin pysykää hänessä. Eli pysykää Raamattuoppien mukaan. Jeesus, Pyhä Henki, Jumala ei koskaan opeta Raamattua vastaan, koska he eivät voi valehdella. Jos he puhuisivat Jumalan sanaa vastaan, niin he valehtelisivat Raamatussa. Niin lapseni, pysykää Kristuksessa, jotta hänen ilmestyessään voisimme astua rohkeasti esiin, emmekä joudu häveten väistymään hänen luotaan, kun hän saapuu. Kun tiedätte, että hän on vanhurskas, te myös käsitätte, että jokainen, joka noudattaa vanhurskautta, on syntyisin Jumalasta. Eli vanhurskautta. Raamatun ilmoitus. Meidän tulee vaeltaa siinä. Katsokaa, kuinka suurta rakkautta Isä on meille osoittanut. Me olemme saaneet Jumalan lapsen nimen ja hänen lapsiaan me myös olemme. Tästä syystä maailma ei meitä tunne, eihän se tunne häntäkään. Meidät erottaa siis maailmasta vain se oppi, jota me seuraamme. Ja se on Raamatun ilmoitus. Rakkaat ystävät, jos me olemme Jumalan lapsia, mutta vielä ei ole käynyt ilmi, mitä meistä tulee, sen me tiedämme, että kun se käy ilmi, meistä tulee hänen kaltaisiaan, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Jokainen, joka näin panee toivonsa häneen, pitää itsensä puhtaana, niin kuin hän on puhdas ja pyhä. Tässä annetaan meille esimerkiksi Kristus, joka vaelsi ihmisenä ihmisten joukossa synnittömänä. Jokainen, joka tekee syntiä, syyllistyy laittomuuteen, sillä synti merkitsee Jumalan lain rikkomista. Synti on siis rikos Jumalaa vastaan. Mutta te tiedätte, että Kristus, joka on synnitön, tuli ottamaan pois synnit. Syntiä ei tee kukaan, joka hänessä pysyy, ei kukaan, joka tekee syntiä, ole häntä nähnyt, eikä tunne häntä. Kyse siis on siitä, että vaikka me teemme syntiä, niin me emme saa tahtoa tehdä sitä, vaan meidän
tahtotila pitää olla koko sydäminen tahto päästä eroon niistä. Ja koska me emme siihen pysty, me rukoilemme siihen Kristukselta apua, ja silloin parannus on Pyhän Hengen työtä. Ja tätä tahtoa vastaan seurata Kristusta me pääsemme taivaaseen. Se on armoa, että Jeesus ottaa meidät taivaaseen, vaikka me kuollaan syntisinä. Koska Jeesus katsoo silloin meidän sydämeen. Ja näkee siellä sen koko sydämisen tahdon seurata häntä, eli luopua kaikista saatanan töistä. Eli pimeyden töistä, eli synnistä. Aamen. Aamen. Lapseni, älkää antako kenenkään johtaa itseänne harhaan, joka tekee Jumalan tahdon, on vanhurskas, niin kuin Kristus on vanhurskas. Joka tekee syntiä, on paholaisesta, sillä paholainen on tehnyt syntiä alusta asti. Juuri sitä varten Jumalan poika tuli maailmaan, että hän tekisi tyhjäksi paholaisen teot. Yksikään Jumalasta syntynyt ei tee syntiä, sillä Jumalan siemen pysyy hänessä. Hän ei voi tehdä syntiä, koska on syntynyt Jumalasta. Tämä käy ilmi, ketkä ovat Jumalan, ketkä paholaisen lapsia. Se, joka ei tee Jumalan tahtoa, ei ole Jumalasta, siis ei myöskään se, joka ei rakasta veljeä. Tässä siis meille kerrotaan, kuinka me tunnistamme seurakunnassa ihmisen, joka ei edes ole uskovainen. Tässä kävi äsken hassusti. Siinä käveli joku ihminen, joka sattui olemaan uskovainen ja tekee vielä parannusta. Ja sanotaan ohi mennessään, aamen. Eli me siis uskomme, erotamme Jumalan lapset seurakunnassa saatanan lapsista siitä, tahtovatko he elää hänen oppiensa mukaan. Eli vaeltaa Raamatun sanassa tehden parannusta. Tämä on se sanoma, jonka te alusta alkaen olette kuulleet, meidän tulee rakastaa toisiamme. Me emme saa olla sellaisia kuin Kain, pahan lapsi, joka tappoi veljensä. Ja miksi hän tappoi tämän? Siksi, että hänen omat tekonsa olivat pahoja, mutta hänen veljensä teot oikeita. Älkää ihmetelkö, veljet, jos maailma teitä vihaa. Me rakastamme veljiämme ja siitä me tiedämme siirtyneemme kuolemasta elämään, joka ei rakasta, pysyy kuoleman vallassa. Meidän siis tulee rakastaa Jumalan tahdolla, eli Raamatun ilmoituksella, meidän sisaria ja veljiä. Eli emme saa tehdä syntiä heitä kohtaan. Älkää ihmetelkö, veljet, jos maailma teitä vihaa. Meitä vihataan sen Jeesuksen nimen tähden, eli sen opin tähden, jota me seuraamme. Ja se oppi on Raamatun ilmoitus. Me rakastamme veljiämme ja siitä me tiedämme siirtyneemme kuolemasta elämään, joka ei rakasta, pysyy kuoleman vallassa. Eli joka tekee veljiään ja sisariaan vastaan syntiä, on pimeydessä. Eikä tahdo lopettaa sitä. Ei suostu tekemään parannusta. Jokainen, joka vihaa veljiään, on murhaaja. Ja te tiedätte, ettei iankaikkinen elämä voi pysyä yhdessäkään murhaajassa. Sillä me olemme oppineet tuntemaan rakkauden, että Jeesus antoi henkensä meidän puolestamme. Samoin olemme velvolliset panemaan henkemme alttiiksi veljiemme puolesta. Jos joku, jonka toimeentulo on turvattu, näkee veljensä kärsivän puutetta, mutta sulkee häneltä sydämensä, kuinka Jumalan rakkaus voisi pysyä hänessä? Nyt katsotaan vielä, mulla alkaa mulle takkia täällä, mä alan palelemaan ja mun käsi alkaa painaa. Oho. Luetaan vielä tää vähän matkaa neloskohtaa. Rakkaat ystävät, älkää uskoko kaikkia henkiä. Koetelkaa ne, tutkikaa, ovatko ne Jumalasta. Sillä maailmassa on liikkeellä monia vääriä profeettoja. Tästä te tunnette Jumalan hengen. Jokainen henki,
joka tunnustaa Jeesuksen Kristuksen ihmiseksi, lihaa tulleeksi, on Jumalasta. No, millä me koetellaan tuossa mun saalis? Millä me koetellaan? Siihen varmaan tulee vielä lisää, kun mä tästä kotiin pääsen. Mun piti näyttää toi, jotta tästä tulisi myös varautumispäivitys. Millä me koetellaan, henget? Raamatun ilmoituksella tietysti. Jumalan sanalla. Sillä me koettelemme henget. Mitä henkien koetteleminen tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että me kuuntelemme seurakunnassa niitä ihmisiä, jotka meitä opettaa, missä hengessä noi puhuvat. Jos ne kieltävät siellä yhdenkin oppi ja puhuvat parannusta vastaan, niin sehän on ihan eri henki kuin Kristuksen henki, joka siellä puhuu. Nyt mä alan palelemaan ja mun on pakko pistää tää, tai muuten mä lopettaa tää, tai muuten mä sairastutan koko mun perheeni, jos mä vilustun täällä. Kiitos Jeesus, että siunaat. Aamen. Eli mä olen varautumassa täällä ja kotimatka on alkanut. Tästä ei tullut niin. Mä tulin tänne Nuuksion hotellille ja mä ajattelin, että mä löydän täältä paljon sieniä, mutta enpä mä näe täältä juurikaan sieniä löytänyt. Nämä melkein kaikki sienet on tämän tien varrelta, kun mä tänne kävelin. Nuuksion hotelli on tuolla rannassa vähän matkan päässä. Ja sieltä metsistä mä en löytänyt juurikaan sieniä. Mutta nyt mä kävelen takas, niin tuonne bussipysäkille, niin tähän saattaa tulla vähän lisää. Sen näette sitten varautumispäivityksissä. Kiitos Jeesus. Aamen.